No mutta päivää. The Legend of Zelda Four Swordsissa on jäljellä enää viimeinen ja kaikista raskain haaste. Nimittäin meillä on tarkoitus aloittaa toi Heroes Trial viimeinen kierros. Ja täältä se lähtee. Edellisellä kerralla huomasimme, kuinka brutaaleja nämä olivat nämä haasteet täällä Heroes Trialissa. Siellä oltiin monta kertaa maissa ja rupeita oli hyvä kerätä ihan vaan sitä varten, että tosiaan jos kuolo korjaa, niin päästään siitä takaisin päiväjärjestykseen. Ja no niin, sehän lähti tosi hyvin. Täällä noi aikaisemmat kentät on ollut järjestyksessä justiin näitä Sea of Threesia ja Taluskeiviä, niin luonnollisesti nyt lähdemme sitten Death Mountainille tähän viimeiseen Hirotrajaliin. Ja täällä on yllättävän paljon platformausta. Tähän alkuun käytämme aikaa siihen, että keräämme rupeeta ihan sitä varten, että jos tosiaan se kuolo korjaa, niin heti on game overi. Ja tämä Rockscape, niin tämähän on, tässä on erilaisia juuri tämä, jos pidät pohjassa tätä, niin linkki lentää pidemmälle. Ja sitten jos sä vaan näpäytät sitä, niin sitten linkillä on tämmönen pieni tavallinen hyppy, vähän niin kuin Link's Awakeningissä ton Rocksfetherin kanssa. Tähän alkuun olisi tosi tärkeetä saada toi täydet helat, että saadaan sitten toi Master Swordin säde käyttöön. Se on niin tietyllä lailla halpa henkivakuutus sitten, kun saa pidemmän kautta tykitellä sitten noita vihollisia. Mutta katsotaan nyt. Meillä ei ole vielä yhtään aijetta ja suoraan sen laavaa. Meillä ei ole yhtään upgradea vielä kerättynä, eli ei ole suojuksia, ei ole kenkiä, ei ole mitään. Niin erityisen tarkkaa varovaisuutta täytyy harjoittaa. Sekin oli lähellä. Mutta loppujen lopuksi sanotaan, että aika helppoa. Nytkö tuloa meidän ensimmäinen tulikas? Ajattelin, että josko näistä liekeistä saataisiin edes joku upgrade, vaikka attack upgrade tai joku. No niin, heti. Ja nyt meillä on toi Master Swordi ja nopeus jalkoihin, niin tästä ensimmäisestä mittelöstä. Niin, täydet nopeudet jalkoihin, katsotaan mitä tapahtuu. Ja sieltä tuli nää jellytyypit. Jellytyypit kohtaa meillä hieman myöhemmin. Otetaan etänä nämä toiset jellyt. Niin nyt. Okei, tota Master Swordin sädettä tää totteli tää jellykaveri. Noin, kuka tulee toisena? Sillä oli matoja ja oktorokkeja. Madot on arvaamattomia, mutta yritetään silti. Jouduttiin kahden tulen väliin, olisi pitänyt hajauttaa linkin vielä kun pysty. Hei! Selvisin. No niin, pitää muistaa oikeesti, että se No niin, ja juoksin täysiä päin. Kiitos. Oh. Linkkien hajautus, se on kyllä voiton avain. Missäs täällä on viholaisia? Ei. Noi luita heittelevät Nämä on tosi ärsyttäviä. Luita heittelevät Stalfokset. Sitten varsinkin kun niitä tulee kahdesta suunnasta, niitä luita, niin en tykkää. Onneksi nämä näyttäisi olevan semmosia, jotka
jotka tota tosiaan loikkii rotkoihin. Ei, miksi mä hyppäsin itte rotkoon? Meillä oli Master Swordi. Nyt meillä ei ole enää just mitään. Mutta nyt pääsin alkuun takaisin. Ja tota platformia ei ollut viimeksi tossa. Ei, miksi mä hyppään En sentään laavaa hypännyt. En haluaisi millään menettää näitä upgradeja, josko näistä saatais jotain sydämiä tai muutakin. Nyt hyvä munkki! Suorastaan käsittämättömän hyvä pulla. Ja suojukset saatiin myöskin. Pelihän... No niin. No, sieltä saatiin uusi keiju. Pelihän on armollinen suorastaan, pitäisikö sanoa näin. No, pikkusen tulee menetyksiä, mutta on sellaista. No niin, nyt meillä on itse asiassa kaikki upgradeit täynnä, niin nyt vaan katsotaan, ettei menetetä niitä. Katsotaan vaan, ettei menetetä niitä. Hienosti, vaikka itse sanonkin. Tarkka loikka. Tässä on vaan todella helppo kyllä menettää nämä upgradeit siinä mielessä, kun on tätä Zelda-platformausta. Ylimääräisiä arkkuja en aio ruveta ottelemaan erityisemmin. Kuumittain hyppiminen on vähän vaarallista. Ja toi meni melkein pitkäksi. Sieltä taas, jos kuolema korjaa, niin pystytään helposti kompensoimaan. Pystytään siis takaisin alas, mutta ei tarvi. Laitakaan ei oikeastaan tarvi, koska meillä on täydet helat. En tiedä, miksi tämän arkun menin hakemaan, mutta tulipahan me otettua. Tonne, ja nyt ei varmasti ei hypätä tonne laavaan. Se, jos on kivi vastassa, niin se on aina hyvä. Tonne. Tarkasti. Ai että. Noniin, nyt sitten. To battle! Oliko täällä battle? Tää vaikuttaa kyllä vähän ärsyttävältä. Ei, melkein tipuin. Ei! No niin, kiitos ja kumarkus. Se on niin helppo menettää. Saisiko näistä sydämiä tai jotakin tai muuta näistä arkuista, olisin niin tyytyväinen. No sorry. Meillä on mahikset. Pitää Master Swordi. Kuinka mä en ole yhtään yllättynyt, että sieltä tuli noita listakse. No niin. Ei se mitään nyt. Nyt mennäänkö meinaa, että meillä on tätä helaa näin paljon, niin se tuo mukavasti itsevarmuutta tähän. Tähän loikkaan. Ja suoraan rotkoon! Ja suoraan rotkoon. Toi mukavasti itsevarmuutta tähän loikkimiseen, mutta kun jää seisomaan tonne rotkon päälle, niin mitä muuta voi enää odottaa, kun että sinne tippuu ja kuolee. No, saatiin nyt ainakin rupee kimara täältä, niin tällä on helppo sitten jatkaa elämää. Ui. Miten voi olla liekki hännän alla näin kauan? Nyt pidetään tää hengissä tää. Noni. Sanoin, että pidetään hengissä tää linkki, niin ei. Juoksin saman tien sitten liekkiin siinä vaiheessa.
No, sain sentään lyötyä tota... Sain sentään lyötyä tota... ryhmäukkoa sen verran, että... Että tää on niin hidasta tää Linkin kävely nyt, kun se on kuollut yhden kerran. Ei voi muuta sanoa. Joko meillä olisi kohta tämä ensimmäinen instanssi tästä taputeltu? Voi se on, kun ensimmäisen kerran kuolet. Ja sen jälkeen on helppo kuolla uudestaan näissä trialeissa, niin se vaan menee. Koska sä tarvitset paljon enemmän osumia näiden vihollisten kaatamiseen, niin sitten niillä kestää, tai niillä on paljon enemmän aikaa myöskin tota sua kurmuuttaa. Onks tää hyppy se systeemi niin jonkin verran sentään kompensoi tätä? Tätä tota vauhdin menettämistä. Tuosta saatiin arkku. Sydämet on aina. Ne on aina näissä trialeissa. Ne on kullanarvoisia. Ja lisää sydämiä. Kohta meillä on kuulkaas vaikka ja mitä. Master Sorbi on takaisin. Katsotaan, menetetäänkö muutamassa sekunnissa vai koska me menetetään. Ammu. Kiitos. Tuolta pitäisi päästä. Seuraavan kerran. Kyllä nämä on vaan pitkiä ja sitkeitä nämä trialit. Kohta ollaan vartti tykitelty ja ei ole ensimmäistäkään vielä saatu loppuun maaliin asti. No niin, hetken kesti miettiä, että mitä tässä pitää tehdä, mutta se olikin niin, että nämä piti kaikki muuttaa, nämä kristallipallot piti muuttaa siis siniseksi kerta kaikkiaan. Aivan ihmeellistä touhua. Ja nyt täällä on näitä stalfoksia niin mahdottomasti, että tämä oli tämä hyppystalfos. Minähän mielestäni opin edellisellä kerralla niitä käsittelemään, mutta... Sitten täällä on iki-ihanat ryhmypukkelit. Mä kuolen. Ja kuolen. Ja! En kuollut sentään vielä. En kuollut vielä, mutta kuolen kyllä ihan hetken päästä, jos ei hommat rupea menemään parempaan suuntaan. Toisaalta ei meillä ole muuta kuin armori upgrade, että ei se sillä lailla haittaa mitään, mutta kyllä se kieltämättä olisi hauska selvitä. Ei, nyt se tuloo. No miten tuosta nyt voi muka selvitä, kun tää tyyppi täältä... No tälleenhän se onnistuu. Vielä yhden kerran. Voi olla, että taistelen tuulimyllyjä vastaan, kun tuota... No niin, lyöppä nyt tänne. Upp! No. Se oli nopsa. No niin, kuinka monta luurankoa täällä vielä on? Vielä yksi jossakin. Ei, se oli se hyppy! Se oli se hyppyluuranko. No se nyt pitänyt arvata. Mikäs se avain nyt sitten tippuu? Tuonne.
Voi että se oli niin lähellä, että olisin selvinnyt ilman kuolemista. Näistä nyt otetaan oikeesti upgradeit, jos sellaisia meille annetaan. Rupeesardeja on nyt kerätty yhteensä 2 kappaletta. Ja siinä oli vasta ensimmäinen kerros meille tätä herkkua. Että jos tuo oli niinku helpoin tähän astinen, niin en tiedä mitä. Saatiinpahan nyt upgradeja ainakin tähän. Nopeusupgradeit, ne on hyviä, pääsee liikkumaan vapahasti. Mutta me menetettiin meidän toi Rockscape. Että se vähän latistaa tunnelmaa, mutta yritetään selvitä. Oi, Asuaraa oli pakko juosta siihen. Niin ei ole Master Swordia. Menetimme Master Swordinkin sitten täten. Ei sitä vaan voi muuta kuin syyttää itteänsä tällaisesta asiasta. Mennään tuonne keskustaan ja sen jälkeen levittäydytään avaimien avulla erilaisiin haasteisiin ympäri tätä luolastoa. Se olisi niin mahtavaa, kun olisi oikeasti toi täydet miekka-upgradeit, niin yhdellä osumalla saisi nämä punalimat päihitettyä, mutta no, menettelee se näinkin. Niin, katsotaas, mikä on ensimmäinen. Täällä on ensimmäinen avainovi meille. Antakaa upgradeja, kiitos. Ei, peli antanut. Voi ei, nyt pelottaa. Nää on nää lieskajannut. Ei! Lieskajannut on kyllä todella ärsyttäviä. Ne nimittäin jahtaa Linkkiä. Ne jahtaa loputtomasti ja ne aiheuttaa sen, että Linkillä on tulihännän alla. Hän juoksentelee pää kolmantena jalkana. Ei, sain helat täyteen ja juoksin laavaan välittömästi. Miksi näin? Noi, anna minulle uusi mahdollisuus. Ei sitten. Ei annettu uutta mahdollisuutta. Bumerangi. Ai. Laitos bumerangi semmonen, millä... En muista, että pystyykö noita... Joo, luurangon pystyy pysäyttää bumerangilla. Se ei oo ollenkaan huono. Ei! Ei ole ollenkaan huono. Ei, liekki! No niin, sinne se meni. Ja taas sinne se meni. Joo, noi liekit. Ne on pahoja. Se on sama kuin olis toi... Justiin toi tuli bisrouppi täällä koko ajan pyörimässä. Noin, ja sinne kuole. Sinä saat hypätä laavaan. Ole hyvä. Ihan hirveä kaaosmeininki tossa, kun on tää liekkityyppi ja näin Linkki juoksee ympäriinsä tosiaan tuli hännän alla ja näin edespäin, niin sulle tulee semmonen paniikkitilanne siinä vaiheessa. No niin, eli pommit löytyi. Joo, tämä Linkki ei pommeista luovu ennen kuin... Ei hyvää päivää. Se on, kun on liian kiire, niin tällaisessa niin kuin Hero Trialissa niin ei koskaan saisi olla liian kiire.
tämä linkki ottaa. Joo, se ei riitä, että tässä on niinku tulta ja tulikiveä tulee niinku sieltä sun täältä muutenkin, niin mun on pakko juostakin sitten vielä erikseen sen näihin niinku laavasammioihin. Antakaa nyt upgradeja ja helaa ja ties mitä siis. Musta tuntuu, että useammin kuin ei, niin näissä trialeissa niin on sydämet kortilla silleen, että kuuluu toi Kestäksen piipitys. No, se oli helppo osuus ainakin tästä trialista toi. Ja nyt on uurangot on tullut takaisin, sehän on aina mukavaa. Arvostan. Niin, tossa on näköjään yksi avaamaton avainovi. Pelaa! Yes! Ei, en halua menettää sitä saman tien. Noniin, nyt. Pidetään toi liekki offscreenissä, niin voi olla, että se ei tuukkaan sitten sieltä. Mä hoitten tulla meikäläisen luon, niin saa pidettyä täydet helat. Voi olla, että toi Moldor, niin, vai mikä voi nyt ikinä onkaan toi mato, niin se voi olla, että se joudutaan hakemaan. Vai ne? Se on muuten kestävä. Vai mitä sanot? Huu, tiktaitteja. Mikä tänne va- No niin, se oli noin kova hyppiä. No, ei ainakaan tarvitse nyt enää jännittää niin paljon sitä, että onko täydet helat vai ei. Vieläkö jotakin? En olisi halunnut tota sitä liekkiä enää. No nyt se tuli kuitenkin, noniin. Liekki lähti vainoamaan. Pitää vaan koko ajan vahdata, missä toi on toi isrouppi, niin kaikki on hyvin. Saadaan pidettyä offscreenissa noin liekit. Kyllä tää vaan aika hyvin jaksaa näitä viholaisia pyörittää. En tiedä, mistä toi syttyi palamaan toi toinen linkki, kun eihän täällä ollut siis... Ei ollut visrouppia niinku näihin maillakaan. Vihdoin. Joo, se on toi pommi on kyllä semmonen, mikä siitä me ei kyllä luovuta, ei missään vaiheessa. Se on aivan selvä juttu. Seuraava avain. Tänne. Nyt upgradeja, please. Ei! Se oli viimeinen, eli ensimmäistä kertaa saatiin koko pelin aikana noin. Ensimmäistä kertaa koko pelin aikana saatiin 4 keltaista rupeeta kerättyä. Ja meillä on Master Sorti ihanasti, niin saatiin tostakin tykitettyä ihan tuosta vaan. Ja suoraa kaasua. Miten? Mä en muka sitä nähnyt, että siinä oli kaasua. Ja sieltä iskettiin kylkehen takavasemmalta. Se oli sitten siitä. Tämän olisi voinut mennä täysin ottamatta osumaan, mutta eihän mä nyt siihen sitten pystytty. Eihän me siihen kyetty. Vieläkö on jossakin avaamattomia ovia?
tuolla. Ei, mitä tämä on? Siis mä teen tämän itselleni. Juoksen täysiä noihin kaiken maailman kaasuihin ja muihin. On siellä tuli upgradeja ja sydämiä. Siis mitä ihmettä, onko tää niinku pelkkä tämmönen niinku upgrade-luola? Tämähän on mahtavaa, että näin niinku, vähän niinku viimeiseksi jätettiin tämmönen ilmanen. Mutta ei oo niin ilmasta, ettenkö minä juoksisin liekkihin tässä niinku odotellessa. Noniin, nyt sitten. Te saatte kärsiä. Noin. Mitäs nyt sitten? Sinne tuli uudet luurangot sitten paiskimaan tonne sivuille. Just kun pääsin puolin päässeni eroon niistä, niin ne tuli uudestaan. Hyppy Heikki. Eikö mä mukaan tappanut sua jo? En näköjään sitten. Noniin. Ei, ajattelin, että... Ei. Joina on kestäviä. Sitä ei pääse mihinkään, mutta onneksi aika hyvällä prosentilla juoksee tohon Linkin miakkaan. En kyllä halus millään kuolla. On suoja-upgradeit ja liikkumis-upgradeit on kaikki. Se on nyt tosta madosta. No niin. Madosta ja luurangosta kiinni tämä homma. Sitä nyt räjäyttää toi luuranko heti alakuhunsa. No miten tekis sinne ilmestyyttä taas uudestaan? Tää Forsortsi, niin se tekee niinku erityisen paljon töitä nimenomaan tähän, että sä saat niinku tonne offscreeniin tommosia ärsyttäviä heittelijöitä niin paljon, että varmasti tulee semmonen stray bullet, koska et sä pysty kaikkea kontrolloimaan ja... Noi, toi oli todella tärkeä. Todella tärkeä. Todella tärkeä pommitus. Janosti, vaikka itse sanonkin. Massia nyt on sen verran, että ei aivan heti kuolo korjaa, vaikka käydäänkin vähän ottamassa lukua. Meillä on toinen instanssi on saatu maaliin. Mutta siinäkin piti sitten viimeisessä rytistelyssä sitten kuolla, että katsotaan miten tässä viimeisessä nyt sitten käy. Tää on toden totta viimeinen Heroes Trial-alue. Ja tuolta niin otetaan viitta sieltä ja toi kilpi yritetään pitää, koska se on näin, että se on niin, että täällä tulee vastaan kyllä. Tulee vastaan kaikenlaista. Ja tää on kyllä mielestäni aika hauska keksintö, että tässä on tosiaan noita pommeja on tuolla noin ja niitä käytetään sitten noiden vihollisten kurmuuttamiseen. Mutta toki minun Master Swordikin aika hyvin siihen kyllä toimii. Hyvä. Jolloin toi hyppy
systeemi. Mutta bumerangi on kyllä tosi hyvä. Hyvä noitten pommien. Sulle otetaan pommi. Taas kultainen rupeesardi. Tää voisi olla viisautta oikeesti odottaa, että noi laatat tuolta tippuu pois. Joo, ja noi darknutit. Ne olis tosi tärkeä saada pidettyä tuolla. Ihan itsellään se tuolla. Taas linkki tänne ylös, niin pystyttäisiköhän me pommittaa täältä ylhäältä. Yksi viimeinen. Jonkin verran opinnäitä vastaan taistelemaan, että se on se, kun se hyökkää sun kimppuun niin kauan, että sun mahdollisuus saada siis tietyllä treenillä osumaan sisään. Mutta se kulma pitää olla täydellinen. Se on tosi siellä. No, ehkä me ruvetaan käyttämään tätä toista linkkiä. Pistämään. Ei kukaan nyt tänne ylös. Se ei riitä, että sä iskit sivusta. Se on muuten kestävä. Ja apua aina. Kuinka on muuten? Se olisi ollut yhdestä osumasta kiinni. No, musta se on. Katsotaas, saataisko me tosiaan molemmille vaikka pommit, niin nyt lähtee kuulkaa semmoiset pommitykitykset, että voit. Olen sanonut tämän ennen ja sanon sen taas. Heroutrajaleissa ollaan enemmän kilkuttavalla äänellä kuin ilman. Siirryn tänne vihreän linkin housuihin niin nopeasti, että en tajunnut edes, että olin kuollut. 350 rupeeta on jo niinku seuraava. Tarkasti. Niin se ihan siellä saa. Hirveen pommituskimar. Joo, aika surkeeta meininkiä. Fishrope. Aika huonossa paikassa, kun ajattelee, että ei! Täällä on näitä ihmeen teriä pyörimässä, niin noin, ihanasti. Juostaan tuli hännän ja saadaan kuunnella ihanaa kilpistä.
En tiedä, minkälainen on ollut oikeasti niin kuin tämmöinen devausratkaisu tähän, että niin kuin pistetään toi linkki juoksemaan noin älyttömän kauan aikaa niin kuin toi tulihännän alla. Että se niin kuin väkisinkin juoksee laavaan sitten siinä vaiheessa, kun tuota... Kuole. Mistä tuo tuli edes toi toinen piikki? Tuo ilmestyi kyllä tosta ihan tyhjästä. Ei sitä ollut tuossa aikaisemmin. Tai sitten vaan... Sitten vaan en ymmärrä. No niin, pommia ja jousipyssyjä on saatavilla tuolla. Mutta pommit on ne, mitä mä kyllä käytän. Ne on niin tehokkaita. Jaha. Vai että niin siinä kävi. Kyllä minäkin osaan ajaa nurkkahan, että te ole ainoita. Voi... Taas kerran peli pisti linkin spavnaamaan niin, että... Tässähän tulee koko ajan kuolema. Hyvä. Pommitkin on keksitty. Noi rahat olisi kyllä tärkeä saada. Miks et sä osu? Jaha. No niin, Dark Nutti on ihan hyvä, että se on täällä. No niin, tuus nyt niin. Lasketaan sua selkähän. Tänne vaan. Kerrankin oli oikeus tapahtui Dark Nuttien suhteen. Siellä on seuraava avain. Jotta tuolla on jo maali. Voiko tämä olla jo päättymässä tämä meidän kiiras tuli täällä. No ei, kyllä tässä on vielä. Tässä on vielä. Mitä täältä saatiin oikein upgradejakin? Upgradeja oikein. Tuolta voidaan käydä hakemassa kilpi takaisin. Varmuuden vuoksi. Koska tuolla on niin kuin onkin, niin... Hey!
Linkin hajautusoperaatio. Linkin hajautus onnistui, mutta siitä huolimatta kärsin vahinkoa. Lisää vihollisia. Tuleeko? Ei tullut, mitä ihmettä. What is this madness? Helaa, olisi kiva saada. Kyllä siis Keiju tai joku olisi oikein mainio. Mutta eihän meille mitään Keijuja anna tässä. Selvä. Mhm. Päälle, joo. Nyt hajautamme Linkin tässä vaiheessa. No niin, hienosti. No, jäässä oleva Linkki on siitä hyvä, että se voi vetää huomion itteensä. Vetääs toi. Syöttinä toi toinen Linkki tossa, niin... Se pystyy iskemään näihin ilmestyviin visrouppeihin. Ai että! Joutskarilla ammutaan täältä toi ja... Toi. Yeah. Tarvittaakohan me tuota kilpeä jatkossa? Ei me varmaan tarvita. Kuuluisat viimeiset sanat. Eli avain saatiin ja nyt mennään tänne. Tänne alas. Joo joo. Se kilpi olisi pitänyt jättää. Nyt tässä kohtaa sitten huomaan. Linkin hajautus. Miten sen saa nyt? Pommilla se pitää tuhota se. Blue Shell. Ei siitä mihinkään pääse. Tai sitten se tiputtaa tuonne rotkoon. Joo, joo. Sä voit mennä sinne ihan itse sinne rotkoon, jooko? Joukosta kookosta. Tai sitten pommitamme sut. Se on toinen vaihtoehto. Hyvä. Hyvä, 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 hyvä. Ja nyt joku Keiju tai joku. Keijua. No niin. Linkkien hajauttamista alkoot. Se on tullut jo kuolta. En tiedä, mutta isken. On toi linkkien vaihtaminen, niin se on kyllä avain. Avain voittoon. Ja siis montako kertaa me ollaan jo kuoltu tässä trialissa? Kysy vaan. Huhhuh.
Snowman on kyllä jotenkin epäilyttävän näköistä. Ne tuli kaikki kerralla kimppuun! Ja saadaan kuunnella ihanaa viivitystä. Toi olisi tosi tärkeä saada toi timantti tuolta. No saatiin sentään. Sitten olisi hyvä, että olisi niinku tavallaan linjassa näitten kanssa, että sais nämä kaikki osumat sitten, mitä tarvii. Aikoreja on niin mahdottomasti. Aika kivasti saadaan massia kyllä. Aika pahasti saa kyllä mokata, jos tuota niin nämä kaikki rahat meinaa. Oi miksi mä? No niin, pääsin sanomasta. Se on yhdestä kuolemasta menettää 500, niin ei siinä nyt kauhean kauaa mene, kun nämä on oikeasti kaikki käytetty. Noin, huppu. Mitä täällä tapahtuu? Liikkeen hajautus välittömästi. Muuten ei tule mitään. Ah, turvallista. Semiturvallista. Tänne siksi aikaa. Minulla on pommit, enkä pelkää käyttää niitä. Ja. Hyvä, sain osuman. Mitä? Tässä on joku hunajapaikka tässä, että nuo ei osu muu. No mä ajattelinkin, että pakkohan niiden osua. Kuolema korjas. Mutta niin, kuoleman korjasi myös noille kavereille. Minähän on rynnimällä paras. Noin, hyvä. Onko siellä enää Darknutit jäljellä, vai mitä siellä on? Tulkaa. Mulla on pommi tässä odottamassa teitä. Miten? Oh. Siinäkö se oli? Tämä taisi olla viimeinen ruutu, uskokaa tai älkää. Me täältä kerätään voittomme hedelmät. Uskomatonta, mutta totta. Heroes Trial osa 3 päivitetty ja täältä saadaan tunnetusti rupee kimara sitten loppuun. Saadaan kuunnella vielä ihanaa piipitystä tähän loppuun ja niin edespäin. Kerta kaikkiaan. En tiedä maksaako vaivaa ottaa niitä arkkuja, koska tämä tehtävä on tällä lusittu. Ja näin 22 minuuttia meni viimeisessä. Ja meillä on, kello on jonkin verran, mutta minä päätin nyt näin, että me raivotaan tämä peli läpi, makso mitä makso ja kesti mitä kesti. Nimittäin Vaatin palatsi on enää välillämme ja me saatiin spin-attack sieltä, Hurricane Spin. Painetaan
painetaan vaan B-button repeatedly. No, mehän kokeillaan sitä heti Vaatin palatsissa sitten. Se on 12 kerrosta. Äärimmäisen kuluttava tehtävä, mutta yritetään mennä speedrun-stratseilla, kun meidän ei täälläkään tarvitse nytten miettiä niinku rahaa millään lailla. Ja todennäköisesti tää on aika läpsyttelyä näiden Hero Trialeiden jälkeen nämä tavalliset kentät. Nyt vaan mennään suoraan päätä maaliin. Ollaan kuitenkin näitä kenttiä ollaan tahkottu aika kivasti, että pitäisi tietää mitä tehdään sitten erinäisissä paikoissa. Tässäkin taitaa olla ihan vaan, että etsitään oikea reitti. Se on todennäköisesti se reitti on niin kuin täällä suunnalla. Katsotaan. Tuonne pitää päästä. Mutta turvallinen. Plus, että meillä on näthätti, niin minkä ihmeen takia me luistellaan täällä, kun voi mennä ihan vaan näin turvallisestikin. Oi, piikkien päältä turvallisesti. Siellä oli avain. Tarvitaanko me kaksi avainta vai kuinka paljon avaimia me tarvitaan tämän kentän läpäisyyn? Se varmaan selviää. Oi, että miksi noita ei tullut noita upgradeja silloin, kun oltiin täällä tuolla Heroes Trialissa. 2 minuuttia oli ensimmäisen läpäisy, katsotaan kuinka paljon menee noissa toisissa. Bomb. Eli 2 avainta pitää löytää. Joo, no nää aina kun pitää avaimia löytää, niin nää on vähän tämmösiä, sanotaanko, että vähän haljuja. Mutta mitä tossa tapahtuu? Sneaky. Kerta kaikkiaan. Suorastaan tuntuu huijatulta tässä vaiheessa. Täällä on niinku siis semmosia pommiseiniä, joita niinku sä et nää. Aivan huijattu olo. No. Eihän tää oo tämän näköinen, kun vaan saatais pommit heitettyä oikeaan suuntaan, niin... Ei ollut tarkoitus noin tehdä. En tiedä, voittiko tässä yhtään aikaa, mutta... Noniin, ensi esitys. Hurricane Spin. Näitä me ollaan opittu kyllä päihitteleen näitä kavereita. Avain? Avain saatiin. Kuinka monta avainta? Meillä on 1 avain. Siellä se oli. Kyllä mä sanon, että aivan täyttä fuskausta, täyttä huijausta. Totaalinen huijaus.
tuolla ei varmasti oo avainta tuolla armussa. Koska ton paslin oli mahdollista ryssiä, niin... Tollanen se pitäisi olla se, joka tiisaa sitä oikeesti, että tuossa on joku paikka, minkä voi räjäyttää. Tai justiin tommosen lamppujen välistä tai jotain tommoista. Sellainen se pitää olla. Antakaa nyt jo se arkku. Arkku tänne. Ah, tuota ei pystynytkään. Ja tää toinen kerros oli huomattavasti tämmönen... Ai hyvää päivää. Hei, tuppa tänne nyt. Okei, joo, tää on tämmönen, missä pitää... Tää kaveri paiskata tonne noin ja... Nyt sitten! Homma onnistuu. Hei! Näin. Arkut saatiin paikalleen. Ja nyt tehdään tällä kertaa näin päin. Sut siihen ja työnnetään näin. Ei kummassakaan, siis mitä tämä on? Oliko tää turhuutta? Oli turhuutta. Ei voi olla totta. Missä se avain sitten on? Tuo on vielä yhden tarkoitus. Siellä se avain sitten oli. Olisi voinut pyörtää saman tien. Että mä inhoan tätä ruutua. Tommosia justiin tommosia niinku salaisia pommiseiniä, mistä niinku ei voi tietää, että mistä se reitti eteenpäin löytyy, niin tässä mä niinku väkisinkin menee useita minuutteja tähän kentän läpäisyyn. Vaikka olisi kokemustakin. No, anyway, it's boss time. Toi pommi me kyllä halutaan säilyttää, jos se on mahdollista. Eihän se välttämättä ole mahdollista, mutta... Kolme tuota, saikkelia täytyy riittää. Joo, eli se oli vasta kolmas kerros, ja tässähän on 12 kerrosta, toi osas kertoa meille se viimeinen keiju. Onneksi on siipikengät, nyt lähdetään etsimään sitten tota... Ja muutkin sitten. Katsotaan. Okei, tonne ei pääse. On arkkuja on piilotettuna sinne sun tänne, niin josko jossakin niistä olisi avain.
brutaalisti. Hyvää päivää. Jos näihin olisi joku muu konsti, niin sen tekisin, mutta ei ole muuta konstia. Pitää varmistaa, ettei ole varmasti avaimia näissä miinään piilotettuna. Se olisi nimittäin lakistaisi tunnelmaa todella paljon, jos löytyisikin avain jostakin näistä. Tupatol! Ei, mitä ihmettä! Darknutteja minun... Ei onnistu tolla lailla. Jotta olisi ollut häpeällistä kuolla. Ajattelin, että ei varmasti kuolla kyllä tässä. Täällä vaatin palatsissa, mutta mikäs voit, jos niin käy! Sitten, että meillä on vuosisatainen kokemus tästä viholaisten kurmootuksesta tuolta Heroes Trialeista, mutta... Ei se nyt sitä sano, että sitä nyt kuitenkaan välttämättä ei kuolemaa voisi epähuomiossa tulla. Mutta nyt toi Keiju toki nytten pelasti tilanteen aika hyvin. Sillä on vielä 2 avainta tuolla. No niin, elikkä tähän tuli nyt kaikki nämä niinku tappeluinstanssit tähän kerrokseen. Löytyy avain. No, hyvää päivää. Meillä on näitä, muistanut leikata näitä nurmikoita, niin... Vanhasta tottumuksesta... Vanhasta tottumuksesta kerään kaikki rupeet, vaikkei tarttis. Nää on nyt näitä paiskittavia. Tuleppa takaisin. No niin, mutta mistäs me nyt sitten löydetään? Löydetään 1 avain sitten vielä. Oli vielä 1 paikka, missä ei oltu käyty. Tämä oli massiivinen alue. Ota se! Kiitos, kiitos.
Ei. No niin, taistellaan lisää. Vielä se avain oli. Kaikki nämä vuodet. Ui, että oli kuluttava ruutu. Ja kyllähän se kestoaika tuolla alhaalla sen kertoo, että 6 minuuttia. Se on paljon. Oi, mene nyt sinne, kiitos. Se oli neloskerros. Vielä on matkaa. Okei, taluskeivi täältä meille löytyi. Ei, mistä kilvet? Okei. Se olikin tällainen. Tää saada ne tippumaan tonne reikään. Nice. Okei, tuolla ylhäällä ei todennäköisesti ole muuta bonusta. Joo, keiju kelpaa kyllä. Näthätti otetaan tosta noin ja saadaan. Täällä oli heti. Avain. Ja se olisi kyllä mahtavaa, kun tämä olisi ainoa avain, mitä tarvitaan. Mutta missä se ovi on, niin se on sitten ihan eri asia. Tuossa oli kivi, me ei sitä tarvita. Täällä on avainovi. Ja näin! Kerrankin peli antoi ilmaisen. Päästiin ihan pikkuminuuteilla ja se on the boss time. Saatiin tämä verso. No niin, eihän tässä olla enää kuin puolet enää jäljellä tästä taistosta. Tästä tulee yhtä lyhkäisiä rykäyksiä kuin tähän asti. Rahaahan en tarvitse, joten nyt vaan speedrunataan. Speedruni ei onnistunut, koska pitää odottaa näitä rupeitten ilmestymistä. Joo. Tää on tutun näköinen paikka. Katsotaan, olisiko heti ensimmäisessä. No ei tietenkään. Se oli siellä toisessa. Timujen siirtoa.
Sekin on tuttua juttua. Ja sieltä löytyy avain. Aivan mahtavaa. Vaan katsotaan, mistä se löytyy, se avain ovi. Sieltä se löytyy. Ja sieltä löytyi myöskin sydän. Tadaa! Ei ihan päästy minuutissa, mutta kuitenkin. Next up, Vaatis Palace. Tarviiko tuota, mutta pidetään mielessä. Tää on joku tappeluinstanssihuone. Osaa sanoa. Avain. Saatiin vaan rupee shard. Joo, täällä niitä sydämiä jotenkin jaellaan paljon avokätisemmin kuin monessa muussa paikkaa. Kivasti muuten noita sydämiä on nytten kertynyt, täytyy sanoa. Ja näin jälleen kerran homma hoituu. Tidyn tidyn. Onko se nyt boss time jälleen kerran? Kyllä, kaikki rakastama liaskapete. Oli taas työ ja tuskan takana kerta kaikkiaan. Paljon elegantimminkin olisi voinut mennä. No, joka tapauksessa nyt speedrunataan nämä kaksi vimppaa kerrosta ja sitten on taas vaati time. Turhaa jäädä tonne hyppimään ja keräämään, kun voidaan mennä ihan vaan kaivosvaunulla
ihan tuosta noin vaan. Mä oon ollut armollisen lyhyt tänään, tää loppukista se, mitä tässä on ollut. Tuolla on avainovi. Ja kun yksi avain vaan täältä löydetään, niin homma onnistuu. Voisiko se olla jo täällä välissä? Löytyi! Miksi ihmeessä jäisimme yhtään pidemmäksi aikaa kattelemaan? Ai niin. Tää se linkki paikalle, kenellä se avain on. Tidyn, tidyn. Ei, ihan ei saatu minuuttia, mutta nytten tää on viimeinen ennen vaatia. Mä pääsen loikkaamaan tästä ihan tuosta noin vaan, ei tarvitse mitään. Ei mitään tarvitse. Ja sitten mitä näissä arkuissa on, tarvitseeko meidän ottaa näitä edes? No ei tarvinnut. Mä oon saanut tarpeeksi niitä näistä jääfysiikoista. Tärkeetä. Tuolla on 4 arkkua erittäin kutsuvasti paikalla. Ja tuossa on avainovi. Mä en voinut sukeltaa. Jes, ekalla! Se on kuulkaas nyt sillä lailla, että vaati. Jaha. Vaati on nytten. Lyötävissä. Kaikille tuttu välinäytös alkaa. Tervetuloa palatsiini. Tiri.
hyvä päivä. Twitterin päästä on löi sitä ihan vierestä ja siitä voimakkaita osuu. Käsittämätöntä. Vierta läin. Vimosta kertaa, vaati on päivitetty. Kolmatta kertaa miekka tipahtaa siihen maahan. Ja seuraa on jälleen pelastettu. Oi, te pelastitte nyt, eiks niin? Kiitos! Mutta, jokin näyttää olevan hieman eri tuolla. Ei, mutta teitähän on kaksi. Forza Legend oli siis totta. Mutta miten me saadaan sinut takaisin normaaliksi? Mutta kuten tunnettua on, Forzorilla on konsti. Linkit fuusioituvat uudestaan ja homma on maalissa. Forzor on ainoa miekka, joka voi pitää Vincent tuulihoidon sisässään. Et kun sä sinun kohtalosi täyttänyt niin miekan voima, palautuu takaisin ennalleen. Ja palautetaan se Forzor takaisin sinne sen pyhäkköön, eiks niin, Link? Forzorts Anniversary Edition. Lähtee. Ja sehän on sillä viisi, että nyt ollaan pelattu oikeasti kaikki, mitä tällä pelillä on tarjottavanaan. Eli siis tosiaan, ensimmäinen kiekka, hopeiset avaimet noista perustunkuista. Sen jälkeen toinen kiekka, kultaiset avaimet. Realm of Memories, A Link to the Past ja Link's Awakening in the Orcs, The Legend of Zelda, saatiin maaliin. Sitten lopuksi vielä Hero Trials ja kolmas kiekka tätä seikkailua. Niin kyllä, ja tässä täytyy sanoa, että on paljon minkä hampaansa upottaa. Ja siinä mielessä, kun ajattelee, että oikeasti tuota niin, kun ensimmäistä kertaa pelasin, niin mietin sitä kuumeisesti, että onko tämä oikeasti näin lyhyt peli. Niin tuota, niin just tolleen niin kuin siinä ensimmäisessä videossa yhdellä istumalta sen pelin lävitte, että ensimmäiset tuota pääsi pullaamaan ensimmäiset lopputekstit. Niin kyllähän siinä sitten, kun ruvettiin oikeasti noista rahasummista ja niistä hero-kiiseistä ja muista ruvettiin pelaamaan, niin kyllähän siinä niin mennessä itku johonkin vaiheessa tulla, että miten nämä 5000 rupeaa esimerkiksi ylipäätään keräämään, niin se on kyllä mielenkiintoinen asia. Mutta tämäkin peliä pitää oppia pelaamaan tämän pelin ehdolla, ja haluaisin jälleen kerran ajatella, niin kuin niin monen muunkin pelaajan jälkeen, että nyt kun tämä on pelattu tässäkin tapauksessa, niin varmaan on sen 7 tuntia plus pelattu, eli siis tämä on kestänyt pidempään kuin Miniscapin pelaaminen. Kun ajattelin, että Miniscap on niin kuin teoksena isompi, niin ei. Tässä on mennyt pidemmän aikaa. Niin. Haluaisin tosiaan ajatella, että on tullut paremmaksi Forzorksin pelaajaksi tässä matkan varrella, mutta en tiedä, pitääkö se paikkansa sitten kuitenkaan. No, ainakin saatiin nuo kaikki trialit mentyä vähän osattu, niin rimaa hipoin täytyy sanoa, mutta kuitenkin aika mennevästi. Siinä mielessä on ihan tyytyväinen tähän suoritukseen. Ja tossa kommenteissakin on ollut tässä matkan varrella jo semmoista, että tää on ollut tuntemattomampi tämä Forzorts pelinä. Ja siis tää ihan toden totta unohdetaan välillä niin Zelda-pelien listoista tää Forzorts kokonansa. Ja en toisaalta yhtään ihmettele, onhan tää nyt tämmönen kuriositeetti siinä mielessä, että se mitä ihme tuo arkku, kun mä häristöstä aina saanut sitä. Kun se oli väärin. Niin, ilmestyy virallisissa Zelda-timelineissa ja muissa jutuissa tämä kuitenkin tämä Forzortsikin, niin siinä mielessä tää on ihan tota niin virallinen pelisarjan osa, mutta koska se on osa tätä Game Boy Advancen A Link to the Past, joka on siis se pääpeli, ja sitten se Forzorts on vähän niin kuin siellä alaviitteessä sitten tämmönen pikkupeli, jossa niin kuin tässäkin nyt on huomattu, niin on kuitenkin aika paljon sisältöä. Että tuota, ei sitä voi ohittaa niin silleen olkien kohautuksella ja ajatella, että joo, kyllä mä oon kaikkia sieltä peliä pelannut, mutta sitten kuitenkin Forzortsia jäänyt pelaamatta, niin siinä kohtaa voi vaan niin kuin sanoa, että no, oikeasti ei ole kaikki pelattu näin, kun Forzorts on koettuna. Ja tässä on nyt teille kaikille sitten Forzortsi. Kaikessa komeudessa on pelattu ja ehkä pikkusen meni pidempään kuin mitä ajattelin, että tässä menisi. Ja olihan noi niin kuin uudestaan ja uudestaan noiden kenttien pelaaminen, niin olihan se nyt aika raskasta ja kuluttavaa ja itseään toistavaa. Mutta 12 tonttuu sieltä heltisiä. Meillä on sitten loppurupeemäärä on 84 195 rupeeta täällä, ja siellä on tosiaan kultainen miekka vasemmalla, on Spin Attack, Hurricane Spin ja Master Sword, ja Realm of Memories on me avattu, ja Heroes Triali avattu, ja kaikki kolme Heroes Keyta avattu, joten minä kiitän ja kuittaan tältä kertaa. Zeldan vuosi jatkuu myöhemmin, mutta seuraavalla kerralla lähdetäänkin kauhun maailmaan Resident Evil Zeron parissa. Respektit kaikille, jotka jaksoi katsoa tähän asti. Ei muuta kuin itsekin kokeilemaan Forzortsia, jos siihen on mahdollisuus. Tuossa
Nintendo Switch Onlineissa, niin siellä ei ole näitä tuota Heroes Trialia ja Realm of Memoriesia. Se löytyy vaan Anniversary Editionista, jota et siis tällä hetkellä voi saada legitisti mistään. Emulaattori on ainoa vaihtoehto. Mutta ei muuta kuin kokeilemaan, jos siltä tuntuu. Minä kiitän ja kuittaan. Se on moi!